No moro. Tämä olisi tämmöinen sähkötekniikan oppitunti ja tässä aiheena vastus kela- ja kondensaattorisarjassa, eli semmoinen kuin RLC-piiri. Eli tässä jo kanavalla sitten on niitä videoita niistä eri komponenteista, siis vastus, kela ja kondensaattori. Sitten oli vielä semmoinen kuin vastus- ja kela-sarjassa, eli RL-piiri. Sitten oli semmoinen kuin RC-piiri, eli R ja C täällä. Mutta entä sitten semmoinen, että siellä on ne kaikki, eli RLC-piiri. Kaikki tuossa on sarjassa, niin miten sitten siinä virtapiiri käyttäytyy? Tämä selviää nyt. Eli periaatteessa näin, että kun mä sanoisin aikaisemmin siellä jo, että kela ja kondensaattori tässä, niin ne ovat vähän niin kuin toistensa vastakohtia että siinä, ainakin sen reaktanssin ansiosta. Että jos meillä oli joku R, se vektori oli tänne päin vaikka sitten 10 ohmia, mitä vaan, niin ylöspäin meni joku, sitten alaspäinkin meni joku. Mutta jos ne on tässä samassa virtapiirissä, niin kuis siinä kävi, niin toinen menee ylös, toinen menee alas. Ja sitten tässä, että jos meillä on näin, että meillä on samaan omalla tavallaan suuntaan kaksi vektoria, mutta toinen on toisinpäin, niin tämä pituus tässä, kun tonne meni, niin se kumoaa tästä ylöspäin menevästä sen osuuden. Että jos tämä on vaikkapa 5 ja tämä on 1, niin loppujen lopuksi se on tossa kohtaa sitten se meidän niin kuin lopullinen tämä reaktanssi, mikä tässä on näin. On tuolla tämmöinen homma. Ja sitten näin, että siihen kyllä muodostuu sitten se kolmio sitten siinä aina jompaan kumpaan suuntaan täällä. Ja sitten yksi erikoistapaus siinä on olemassa, että sitä kolmio ei ole lainkaan, että ne on, että toi XC ja XL kumoo toisensa. Sekin selviää tässä tämän videon aikana. Ja näin. Ja sitten siinä, että onko se virtapiiri loppujen lopuksi kapasitiivinen tai induktiivinen, että kumpi näistä vektoreista oli pidempi niin kuin lähtökohtaisesti. Että jos tämä on vaikka tänne päin nyt sitten vaikka 300 ja tämä on tänne päin 100, niin sitten se on lopputulos on tänne päin 200 ja niin poispäin. Okei. Okay. Noin, sitten tässä mennään tämän esimerkin kimppuun tässä ja tehdään tässä tämmöinen homma, että tutkitaan virtapiiri ensiksi tuossa. Eli jännitelähde 24 volttia, taajuus 1000 Hz ja siihen on kytketty RLC, eli vastus 90 ohmia, kela 12 mH, kondensaattori 4,7 mikrofaradia. Ja sitten tästä lasketaan nyt sitten taas kaikki mahdollinen. Eli nyt tässä pitää, jotta saa laskettua sen impedanssin, niin pitää laskea ainakin tässä ensiksi ne molemmat reaktanssit, induktiivinen ja kapasitiivinen, toi ja toi. Ja sehän lähtee liikkeelle näin, että tuosta lähdetään 2πfL oli tähän liittyvä asia, 2 kertaa pi kertaa f oli tuossa 1000 kertaa L, 12 mH. Voi pistää sen 0,012, mutta mulla on tapana pistää 12 kertaa 10 potenssiin miinus kolmonen on SD-painikkeella 75,4 ohmia. Mä tässä pyöristän sen yhden numeron tarkkuuteen. Se on niin kuin valmis. Sitten seuraavaksi pitää laskea toi kondensaattorin aiheuttama kapasitiivinen reaktanssi. Ja yksi jakolaskutoiminto. 2 kertaa pi kertaa 1000 kertaa sitten tässä 4,7 kertaa 10 potenssiin miinus 6 on. Sitten tästä tuli 33,9 tässä pyöristettynä näin. Ja sitten, jos se oli näin,
siis ne x-vektorit olivat täällä, siis ylöspäin 75, alaspäin oli 33 jotakin tuossa, .9, ja tässä oli siis se, toi r oli näin, niin sitten tämä pitää vähentää tosta, tulee näin, tuolla, että xl 75.4 miinus 33.9 on tuossa 41.5. Että niin kuin sen verran siinä sitten oli reaktanssia. Sitten tulee iso huomautus. Miksi? On se, että oli semmoinen moneen kertaan siellä jo mainittu siellä kirjan alkuvaiheessa, että ohmit eivät voi olla miinusmerkkisiä. Se koskee resistanssia, mutta tässä käy semmoinen homma, että niin, jos tämä tässä olisi ollut numeroltaan isompi, vaikka 100, niin sitten tästä olisi tullut miinusmerkkinen. Niin siinä kohtaa sillä ei ole semmoista väliä, koska se tulee menemään siihen neljäjuurilausekkeeseen, jossa on toiseen potenssi, niin se kumoaa sen miinusmerkin. Se on näin. Mutta se on vaan tämmöinen niinku matemaattinen ilmiö, mikä sitten siinä on, ja se kumoutuu, ja loppujen lopuksi meillä tulee kuitenkin aina se oikea vastaus. Noin. No tämä on kuitenkin tässä sitten se alkuperäinen homma, että tuossa oli se vastus tässä, oli 90 ohmia näin. Siinä me saatiin siitä, että XC oli sitten tuossa 33.8 tai 9, jompikumpi tuossa, näin, tuohon pisteeseen asti. No sitten siitä oli 75. jotakin 4 meni siitä loppupisteestä ylöspäin, niin se lopullinen oli sitten 41.5, mikä se virtapiiri jäi. Eli tämä tässä, niin kuin tämä, niin kuin tosta pisteestä tänne, niin ei tämmöistä ole niin kuin olemassakaan. Että se on voimassa ainoastaan vaan niin kuin tosta, tonne ja tänne. Tässä tapauksessa se olisi voinut mennä myös tänne, jos toi XC olisi ollut isompi. Se on näin. Noin. Ja sitten tossa, että me lasketaan se, sitten se tämän virtapiirin toi impedanssi, mikä oli, niin pitää käyttää tota hyväkseen täällä. Elikkä tossa neljäjuuri 90 toiseen plus 41.5 toiseen on 99.1 on tossa. Mä teen tämän nyt eräällä toisella tavalla, tai siis se on samanlainen, mutta 90 toiseen, sit tulee plus. Ja joku kirja siellä tekee sen näin, joka on hämännyt monia siinä, että tehdään tässä se miinuslasku niin kuin suoraan. Sulkumerkki oli näin, että 75.4 miinus 33.8 sulkumerkki ja toiseen. Nimittäin jos sen tekee näin, niin vastaus on kyllä ihan sama. Mutta tästä nimittäin jää niin helposti esimerkiksi se, siis sulkumerkin muistaa laittaa, mutta ei esimerkiksi sitä toiseen potenssiin muista laittaa, niin taas menee, siis lopputulos ei ole niin kuin läheskään sama, ei ole mitään tekemistä enää sen asian kanssa. Elikkä itse mä suosittelen tekemään näin, että tekee sen miinuslaskun niin kuin tässä etukäteen johonkin, vaikkapa X lopullinen nimellä, ei sillä ole mitään väliä, mikä tämä laideksi täällä on, joku vaan. Niin sitten sen perusteella tekee sen 90 toiseen. 41.5 toiseen, neljäjuuri tulee 99.1. No niin, kauhia homma, ollaan päästy tähän loppuun. Tämän virta, tuolla on I on U jaettuna zetalla, eli jännite jaettuna tuolla ohmeilla, eli voltit jaettuna ohmeilla. Taas ei ole mitään väliä, mikä kirjain täällä oli. 24 jaettuna 99.1 on 0.242 suunnilleen näin ampeeria, eli sitten tuossa milliampereina
242 olisi tuossa. Sitten olisi taas tämä sama homma, että jos sulla siellä sitten niin, näin niin on aikaa tuossa, niin voit käyttää tekoäly tuossa hyväkseen ja voit kysyä, että minne RLC-piirre käytetään ja sitten, että niin, itse asiassa tämä seuraava asia tulee olemaan tämä, mikä on resonanssi ja resonanssitaajuus. Tämä selvitässä ihan kohta, mutta on näin. Sitten siinä, että voit kysyä tuossa, että jos RLC-piirissä ei ole lainkaan resistanssia, että miten niin kuin sitten tapahtuu. Sehän olisi vähän niin kuin LC-piiri omalla tavallaan siinä. No joo. Näin. No se oli tämmöinen fakta, että jos oli RLC-piiri, niin siinä syntyy samaan aikaan induktiivista ja kapasitiivisreaktanssia. Ja meillä on olemassa kuitenkin semmoinen tilanne, että jos meillä oli joku, vaikka tämä tässä oli nyt näin, että tonne meni 90 ohmia. Ja mitäs kävisikin sitten silloin, että jos tämä ylöspäin menevä vektori ja alaspäin menevä vektori ovat yhtä suuret. Tämä on se erikoistapaus siitä kolmiosta, että se ei ole enää mikään kolmio, vaan se on vaan tuo suora vektori tänne päin. Eli periaatteessa se L ja C ovat kumoneet toisensa. Eli silloin on se tilanne, että reaktanssit XL ja XC ovat yhtä suuret. Jos sulla on siinä mielenkiintoa pyörittää matematiikkaa sitten siinä jossakin kirjan siinä sivussa, niin tee semmoinen lauseke, XL on XC. Tämän alle tulee toi lauseke. Tämän alle tulee tämä lauseke. Ja ratkaiset sieltä Fn. Se on vähän semmoinen pikku temppuilu, mutta ei se mikään semmoinen erikoinen ole. Siitä nimittäin tulee semmoinen, että on olemassa joku taajuus, jolloin nämä kumoutuvat. Se on voimassa ainoastaan muuten RLC-piireillä. Jos oli RL tai RC-piiri, niin semmoista niin kuin ei ole olemassa semmoista asiaa, että kumoutuisi. Ne pitää olla molemmat siellä. Ja sitten sen... Siis sen nimi on silloin resonanssitaajuus, ja se on laskettavissa kaavalla 1 jaettuna 2 pi, ja alla on vielä kertaa 4 juuri, jonka sisällä oli induktanssi sekä kapasitanssi. Ja me tehdään nyt sitten tässä tämän virtapiirin, sen äskeisen esimerkin virtapiirin resonanssitaajuus, että ne eivät siinä ollut samat. Mutta mikä taajuus sitten tulee olemaan, kun ne on samat tuossa? Niin tulee näin, tuosta toi kaava. Jakulaskutoiminto 1 jaettuna 2 kertaa pi kertaa, sitten ollaan tässä, nelijuuri L kertaa C, eli 12 kertaa 10 potenssiin miinus kolmonen, kertaa toi 4.7 kertaa 10 potenssiin miinus kutonen. Tästä nimittäin tulee vähän kaikki vähän kerralla, noin miinus, siis 10 potenssiin hommat tässä. Että jos tähän rupesi laittamaan niitä 0.0 jotakin tuolla, jos menee 1.0 pieleen, niin vastaus on täysin pielessä. Mutta tehkää näin se, niin ei mene. Elikkä semmoinen taajuus on olemassa, joka oli 670 hertsiä, niin silloin ne reaktanssit kumoutuvat, ja sen pystyy laskemaan sitten tässä vielä. Elikkä, nyt tässä, eli jos laskisi, laittaisi tonne 2πfl, 2 kertaa pi kertaa f, se oli toi 670, se ei tämä, vaan se niin kuin laskettu, kertaa L oli 0.012 on 50,5 ohmia. Ja tästä tuli sama vastaus. Desimaali voi heittää tässä jonkun verran, mutta idea on se, että se on sama. Niin silloin ne on kumoutunut. Ja sitten niin mennään eteenpäin tässä, niin silloin se. Silloin tässä käy näin, että on jäljellä, niin tässä on R-vektori, 90 ohmia. Se on aina siinä olemassa. Se on tossa, niin ylöspäin mentiin 50.5 ohmia, alaspäin 50.5 ohmia,
päädyttiin tuon saman paikkaan. Että silloin siinä ei ole jäljellä muuta kuin se R. On niin kuin näin. Ja silloin, eli ajatellaanpa näin, jos siinä olisi joku kolmio ylös tai alaspäin, niin tämän sen impedanssin pituus on pienimmillään silloin, kun tämä on tässä vaakana, eli silloin Z, niin silloin R on se meidän Z, eli impedanssi. Ja silloin virta on myös suurimmillaan, koska vastus oli silloin pienimmillään, eli 24 volttia jaettuna 90 ohmia on, joku pyöristettynä 0,26 tai 7 ohmia on tuossa sitten näin. No sit tässä on tämmönen mielenkiintoinen juttu, jos siinä virtapiirissä on pelkästään kela- ja kondensaattorisarjassa, niin, ja sitten haetaan se resonanssitaajuus, niin silloin niiden napoihin muodostuu mahdollisesti vaarallisia jännitteitä, on näin. En ole tehnyt sitä itse tuossa mitenkään, siis, mutta mä tein sen semmoisella multisimiohjelmalla. Ja siinä se oli näin, että laitoin siihen jonkun jännitteen 24 volttia näin semmoisen piiriin, missä mulla oli L ja C-piiri tossa pelkästään näin. Ja mulla on tässä joku vaihtovirtalähde oli näin. Niin se videon nimi taitaa olla semmoinen, kun kytkettäessä LC-piiriin muodostuu vaarallisia jännitteitä on näin. Et se on niinku olemassa se ilmiö siellä, mutta ei ole semmoinen niinku suositeltava juttu kokeilla mitenkään näin. No, sitten tuossa, että tekoäly kehittyy myös koko ajan näin, että jos lähettäisiin tekoälylle tämmöisen tekstin sitten siinä ja katsoo sitten siinä, että tuleeko sitten siitä järkeviä vastauksia. Mä nimittäin itse huomannut semmoisen, että jos vaikka muutama eri opiskelija lähettää sitten tekoälylle saman tehtävän tai eri tekoälylle jotenkin tossa, niin tulee, ei tule välttämättä aina sama vastaus tai muuta, se ei mene aina ihan oikein, mutta kehitys kehittyy. Voisi tutkia sitä sitten niitä. Noin, sitten tässä seuraavalla sivulla täällä on niitä tehtäviä liittyen tähän kappaleeseen täällä seuraavin sivulla tuolla, niin kaikki tehtävät menee samalla tavalla, mitä oli siellä. Esimerkit, ei siellä ole mitään semmoisia jekkuja tai knoppeja. Et semmonen, moro.